30. 15. 6. lähtölähtö Toto on liikkeellä, Toto 6-5, 3. kohde Toto 4 avaus, superlauantai 3. joulukuuta nimikko lähtö. Ryhmä Elämiverist 2120 metriä, orituruunat enintään 7000, tammat enintään 10 000 tienanneita. Lähtö ajetaan käsiohjelman mukaisena. Starttiin runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään, laukkaa 5, Päjohana 3, Manjana ja 4, Rans Tequila lähtevät vauhdilla matkaan. Nyt laukkaa 2, Massive Shine. Samoin ulkoa lähti hyvin 8 Citadella Evo, mutta sekin laukkaa suoran päädyssä. Tiputtaa nyt kuitenkin Raville, puolestaan Massive Shinein laukkaetku edelleen. Kaarteessa sisällä 30 Emperor Press ja toiselle on päässyt luovimaan suosikki 1 American Cooper, jolla Ari Moilanen ajelee eteenpäin. Kolmannella kiertää puolestaan piippuhyllyn paikalta matkaa lähtenyt 12 Laudelles Immanuel, etenee toiselle American Cooperin kantaan. Avauspuolikas aikaa 15.01 ja American Cooper nyt vetotöihin. Näin takana seuraa 4 Rans Tequila, toisella 12 Laudelles Immanuel ja sisällä kolmantena 3 Manjana. 4 sisällä 10 Emperor Press, toista rataa toisena 6 Happy Joy, kolmas ulkona 11 Charlin Halma, sillä Risto Väre lähtee puolestaan nyt kolmannen kiertoon ja suunta eteenpäin, 5 sisällä 7 Lemmin Model. Toisella seuraavina 9 Elsa the Snow Queen ja alkuun laukannut 8 Citadella Evo, muista jäi paljon laukassaan 2 Massive Shine. Hylätään 5, Ypä ja Ohana, Olli Koivunen, syy liiat laukat, 1000 metriä 16.011, Charlie Halm kiertyi toiselle ja prässää numero 1 American Cooper, joka kuitenkin pystyy puolustamaan johtopaikan, hetkessä kuitenkin tuli nykäysy porukkaan, 4 Rans Tequila kolmantena, sen tuntumassa 12 Laudelles Immanuel kääntää sisäradalle numeron 3 Manjana eteen, toista sitten 6 Happy Joy, sisällä 10 Emperor Press viidentenä, kuudentena 7 Lemmy Model, toisella seuraavina 9 Elsa the Snow Queen ja kolmannelle kääntävä 8 Citadella Evo sen eteen. Elsa the Snow Queen, Citadella Evo jo neljättää. Kärki hieman kuitenkin karussa. 1 American Cooper 11, Charlie Ham rinnakkain kolmas väliaika 13.4. 4 Rans Tequila seuraa kärki kaksikkoa parhaiten. Sitten 12 Laudelles Immanuel ja hyvin liikkuu ulkoradoilla 8 Citadella Evo. Nousee siellä 4 ja tavoittaa askel askeleilta kärkeää. Sitten sisällä on 3 Manjana. Ulkoa yrittää myös 9 Elsa the Snow Queen, 7 Lemmy Model. Kärkeä vielä matkaan 11. Charlie Ham väsyy nyt toiseltaan. Kärjessä kuitenkin puolestaan jaksaa 1 American Cooper, mitan päässä 4 Rans Tequila ja väkevää juoksua tekee kolmanneksi noussut 8 Citadella Evo haastamaan ainakin Rans Tequilaa, mutta kun on satamaaliin on ylivoimainen 1 American Cooper, 8 Citadella Evo toiseksi, 34 Rans Tequila, voittaja 1 American Cooper. Päätöspuolikas 15.70 minuuttia, lähdön 7 esittelyyn. Voittajaksi vahvistetaan 6 American, lähdössä 6 numero 1 American Cooper ajalla 15.3.
Ja sitten tämä saapuu kuudennen lähdön voittanut yksi American Cooper. Team AA-kasvattaja. Rack Team Oy puolestaan Tampereelta omistaa Markku Nieminen valmentaa ja Ari Moilanen ohjasti voiton. Nieminen Moilanen nappavat siis toisen tuota 651. 15-3 voitto tulos ja American Cooper ottaa uran neljännen voiton. Onnittelut. Pia Riihuhta hoitaa. Kuudennen lähdön voittajat, American Cooper ja omalainen Cooperimies tääkin, Ari Moilanen, onnea. Kiitos. Me ollaan tänään puhuttu autoista, niin minkälaisella autolla Ari Moilanen ajelee? No ei, joko yksi auto, millä voi ajella noita pitkiä veliä. V-llä alkaa. V-llä alkaa. Mm. Oh. Ei ole viiatti. Ei ole. Volvo laajaa. American Cooper, komea hevonen on tämäkin, kuten ajoit voiton Don Williamsilla. Onko aavistuksen saman näköä, mutta onko muuta samaa? No kyllä joo, näissä kieltämättä on vähän samaa tyyliä ja koko ajan näköä ja sukkajalka, että harvatahtiset hevoset on molemmat, että tämä on aavistuksen nuorempi. Sait jonkunlaista väliprässiäkin siinä ja ihan kunnollakin Risto Väre kävi kopasemassa, mutta olit päättänyt, että etän. No joo, mä ajattelin, että ei, aika kova oli tuo aloitus, että saa vähän aikaa ajaa hiljempaa, mutta se meinasi sitten kostautua, että Risto tuli niin kovaa sieltä ulkoa, ennen kuin mä sitten sain tämän uudestaan vauhtiin, niin se meinasi päässä yllättää, mutta että saatiin pidettyä keulapaikka. Ja loppu oli helppoa. No ei ollut sen jälkeen mitään ongelmia. Minkälaisia suunnitelmia Maken kanssa ollut hevosen tulevaisuudesta? No en ole jutellut Markun kanssa, että eihän tässä paljon enää vuotta jäljellä, että tuskin sillä monta lähtöä ajetaan, jos ajetaan ollenkaan. Se oli Niemisen Markulle illan kolmas voittovalmentajana, joten onnittelut myös siitä ja onnea kun. Kiitti. Viisi minuuttia lähdön seitsemän esittelyyn tulee eristys kuudennessa yksi American Cooper, kahdeksan Citadella Evo, neljä Ranch Tequila, 1.84. American Cooper nyt kunniakierroksella Kiraari Moilasen. Toto-tulokset lähdöstä 6-1. American Cooper voitti kertoimella 2-18. Siellä kertoimet 1-28, 1-68 ja 6-24. Kaksarikerroin 3,93. American Cooper kolmannessa kohteessa 6-5 pelinne. Suosikki 51 peliosuus ja arvokohden kolmen kohteen jälkeen on 12,92. Toto nelosen lähtöarvo 3,07.